Haluan antaa teille aluksi Raamatun luvun. Se on Luukkaan evankeliumista luvusta 10, jakeet 25-37. Luen sen ja rakennetaan sitten tämä puhe sen varaan. Muuan lainopettaja halusi panna Jeesuksen koetukselle. Hän kysyi, opettaja, mitä minun pitää tehdä, jotta saisin omakseni iankaikkisen elämän? Jeesus sanoi hänelle, mitä laissa sanotaan? Mitä sinä itse sieltä luet? Mies vastasi, rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi, koko voimallasi ja koko ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Jeesus sanoi, oikein vastasit, tee näin niin saat elää. Mies tahtoivat osoittaa, että hän noudatti lakia ja jatkoi, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Jeesus vastasi hänelle näin. Eräs mies oli matkalla Jerusalemista Jerikoon, kun rosvojoukko yllätti hänet. Rosvot veivät häneltä vaatteetkin päältä ja pieksivät hänet verille. Sitten ne lähtivät tiehensä ja jättivät hänet henkihieveriin. Samaa tietä sattui tulemaan pappi, mutta miehen nähdessään hän väisti ja meni ohi. Samoin teki paikalle osunut leeviläinen. Kun hän näki miehen, hänkin väisti ja meni ohi. Mutta sitten tuli samaa tietä muuan samarilainen. Kun hän saapui paikalle ja näki miehen, hänen tuli tätä sääli. Hän meni miehen luo, paleli tämän haavoihin öljyä ja viiniä ja sitoi ne. Sitten hän nosti miehen juhtansa selkään, vei hänet majataloon ja piti hänestä huolta. Seuraavana aamuna hän otti kukkarostaan 2 denaaria, antoi ne majatalon isännälle ja sanoi, hoida häntä, jos sinulle koituu enemmän kuluja, minä korvaan ne, kun tulen takaisin. Kuka näistä 3 sinun mielestäsi oli ryöstetyn miehen lähimmäinen? Lainopettaja vastasi, se joka osoitti hänelle laupeutta. Jeesus sanoi, mene ja tee sinä samoin. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä käsky kumpuaa niistä kysymyksistä, joita Jeesukselle aikanaan esitettiin. Mikä on lain suurin käsky? Mikä käsky on kaikkein tärkein? Mitä hyvää minun pitää tehdä, jotta saisin iankaikkisen elämän? Laillahan tarkoitetaan Raamatussa monta eri asiaa, mutta Jeesuksen ajan juutalaisuudessahan laki tarkoitti ensinnäkin 5 Mooseksen kirjaa, Mooseksen antamaa lakia, sovinnaista juutalaista elämäntapaa tai Jumalan vaativaa tahtoa. Kristityille se tarkoitti elämälle annettu ohjatta, kuten rakkauden lakia. Ja lakihan oli tämmöinen ilon ja ylpeyden aihe, sillä sehän erotti juutalaiset muista kansoista eli pakanoista. 3. Mooseksen kirjassa luvussa 19 Herra sanoo, älä kosta omaan kansaasi kuuluvalle, äläkä pidä yllä riitaa hänen kanssaan, vaan rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Minä olen Herra. Evankeliumitekstissä taas Jeesus toteaa, että meidän tulee pitää tätä käskyä suurimpana, mutta myöskin lisää, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja Jeesuksen mukaan näiden 2 käskyn varassahan ovat laki ja profeetta, viitaten siis vanhan testamenttiin. Vuorisaarnassaan hän esittää myös kultaisen säännön. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Tässä on laki ja profeetat. Sanoohan myös Paavalikin roomalaiskirjeessään, että älkää olko kenellekään mitään velkaa, paitsi että rakastatte toisianne. Joka rakastaa toista, on täyttänyt lain vaatimukset. Käskyt, älä tee aviorikosta, älä tapa, älä varasta, älä himoitse. Samoin kaikki muutkin voidaan koota tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Näin rakkaus voittaa koko lain. Tärkein käsky vaatii siis ensinnäkin teon, rakasta ja rakastamisen kohteen, lähimmäistäsi. Ja subjektina olet sinä itse. Siihen pystyy myös he, jotka ei usko toki, mutta kristityn ja juutalaisena tekee se, joka rakastaa Jumalaa koko sydämestään. Lainopettaja halusi osoittaa, että hän noudatti tätä lakia ja kysyi, kuka sitten on lähimmäinen. Tällöin Jeesus aloittaa kertomuksen valoupiasta samarialaisesta. Ryöstetyn miehen lähimmäinen hän ei ollut ohikulkija, vaan se, joka osoitti hänelle laupeutta. Jeesuksen vastaus kantautuu siis meillekin, mene ja tee sinä samoin. Paavali puhuu myöskin kirjassaan usein kristityn vapaudesta, jota ei tule käyttää itsekkäästi, vaan rakkaudella ja palvelualttiudella.
Että hän sanoo esimerkiksi Galatalaiskirjan luvussa 5, että lain kaikki käskyt on pidetty, kun tätä yhtä noudatetaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja myöskin myöhemmin hän mainitsee 2 jaetta myöhemmin. Antakaa hengen ohjata elämäänne niin, että toteuta lihanne oman itsekään luontonne haluja. Sen piirteitähän on apostolin mukaan muun muassa sivettömyys, vihamielisyys, riidat. Hengen hedelmää taas on rakkaus, ilo ja rauha. Paavalihan kehottaa galatalaisia ja kaikkia kristittyjä rakkauteen ja palvelemaan toinen toistansa. Eihän meiltä koskaan puutu niitä, joille tehdä hyvää, sillä maailmassahan on aina ihmisiä, jotka tarvitsee apua. Ja kun olemme Kristuksessa, niin hän on meissä ja siinä mielessä hän olemme täydellisiä ja meillä on kaikki. Usko on Jumalalle mieluista palvelusta eikä siihen tarvitse lisätä mitään, sillä lain kaikki käskyt on pidetty, kun tätä yhtä noudatetaan. Tämähän mitataan myöskin Jumalan sanalla, heikon auttamisessa, tukemisessa ja ruokkimisessa. Ja rakkautta saatetaan pitää myöskin hyveistä korkeimpana eikä suotta. Et ihmisillähän on luontaista tapaa etsiytyä toistensa luokse, sosialisoida, rakentaa yhteisesti tärkeiksi koettuja asioita. Vanhempi hoitaa lastaan, koska rakastaa tätä. Mutta mustuus ja pahuus pimentää ihmisessä jopa käsityksen rakkaudesta. Pahallahan on tapana kuiskata korviimme. Tuolla lähimmäiselläsi on tuo ja tuo vika, hänestä on sinulle haittaa. Lähimmäistäsihän sinun on rakastettava, mutta vihaa vihamiestäsi, jolla on kaikki nuo viat. Hän ansaitsee maata siellä ojassa. Tällöin aletaan kyseenalaistaa, kuka nyt onkaan lähimmäinen ja mitä sellaisen täytyy tehdä ansaitakseen minun rakkauteni häntä kohtaan. Tällöinhän on tärkeää muistaa kertomus. Sehän on itsessään hyvin uskottava, sillä tuon ajan Jerikosta Jerusalemiin johtavalla tiellähän tiedettiin olevan ryöstäjiä harva se päivä, ja tie oli myös hyvin haastavaa kulkea. Samarialainen ei kysy, miten olla solidaarinen tai miten saavuttaa iankaikkinen elämä tuolla hetkellä. Ei. Evankeliumi kertoo, että samarialaisen tuli piestyömiestä sääli siinä hetkessä. Ja tässä käytetään evankeliumin alkukielen kreikankielistä sanaa esplagnisté, joka viittaa hebrean kielellä kohtuun ja äidilliseen huolenpitoon. Kreikan sana viittaa ruumiin sisällä olevaan liikutukseen ihan sisälmyksissä asti, johon liittyy rakkautta ja sääliä. Raamatullahan voitiin perustella, että lähimmäinen on jokainen oman kansan jäsen. Juutalainen kansa muodosti solidaarisen yhteisön, jossa kannettiin vastuuta toisistaan, muodostaen yhden kokonaisuuden. Vertaus laupiasta samarialaisesta pitää sisällään hakatun miehen, joka ymmärretään implisiittisesti juutalaisena. Jeesushan puhui heille. Tuona aikanahan juutalaiset ja samarialaiset eivät tulleet toimeen. Samarialaistahan ei tässä olisi siis nähty lähimmäisenä. Pappi ja leeviläinen, hekin kulkevat ohitse. Kuka tietää miksi? Ehkä ajattelivat, että mies on kuollut tai tekemässä kuolemaa, eivätkä he saaneet olla lain nojalla tekemisissä kuolleiden kanssa. Ehkä eivät halunneet ottaa riskiä, joku muu hoitaa. Mutta Jeesus kääntääkin asetelman. Samarialainen, muukalainen asettuukin itse lähimmäiseksi. Tämä muutos tulee sisältä. Enää ei olekaan kysymys siitä, kuka on lähimmäiseni, vaan ennen kaikkea sitä, että minusta täytyy tulla lähimmäinen. Ja silloin toinen merkitsee samaa kuin minä itse. Minusta on tultava sellainen, jonka sydän on avoin ja joka mielellään kokisi liikutusta sisälmyksissä asti. Esplagnisté. Minä olen lähimmäinen, jotta voin palvella. Ja tarinan konteksti juutalaisten ja samarialaisten huonoista väleistä on yleensä hälventynyt tässä historian saatossa, joten mietitään asiaa tältä näkökannalta. Kuvittele hetkeksi, että piestyn mies on joku, joka kuuluu lähipiiriisi, ja samarialainen on joku, joka kuuluu ryhmään, josta et kenties pidä. Rosvojoukko yllättää, ryöstää oman yhteisösi jäsenen, ja hänelle osoittaa laupeutta se, jonka puoleen et mielelläsi edes katsoisi. John Wesleyn mukaan lähimmäinen on myös kuka tahansa, erityisesti avun tarpeessa oleva. Vaikka joku olisikin tehnyt minulle vääryyttä, ei hänessä ole
ihmisyys loppunut ihmisyys, eikä hän ole lakannut olemasta lihaa eikä verta. Hän on siis kaltaisesi Jumalan luoma olento, siis lähimmäiseni. Ja niin kauan kun hän pysyy ihmisenä, rakkauden kaksoiskäsky ja kultainen sääntö on yhä voimassa. Ja silloin ei ole aikaa miettiä ansioita tai pahan voittamista pahalla. Suomen kielessä on myös se huono puoli, että se tarjoaa oikeastaan vain yhden käsitteen sanalle rakkaus. Kreikassahan on useampia tapoja kuvailla sitä. Tämä rakkaus, josta kaksoiskäsky puhuu, on agapao, minä rakastan, mikä viittaa pyytteettömään rakkauteen, joka saa ihmiset toimimaan Jumalan mielenmukaisella tavalla. Vertaus Laupiasta samarialaisestahan tarkoittaa, että agape, rakkaus, todella lyö itsensä läpi ylitse politiikan ja ulos sulkevan järjestyksen. Käsky on lyhyt, mutta tavattoman vaikea sisäistää. Miten Raamatun sana on sovellettava elämään elävään? Kysymys on aina ajankohtainen ja kiistanalainen niin tutkijan kammioissa kuin todellisessakin elämässä. Mutta näin lähimmäisessä itsesi. Rakasta heitä. Meitä kutsutaan joka päivä myöskin kuolettamaan vanhaa minämme, jotta voimme antaa tilaa Jumalan armolle, pyhittää meitä, uudistaa meitä ja kasvattaa meitä. Kaksoiskäsky on hyvä. Senhän on itse Jeesus, Jumalamme, antanut meille. Rakkaus ei kadehdi, kersku, etsi omaa etuaan. Kristittyä on kutsuttu rakastamaan myös itseään. Ei se ole itsekkyyttä. Sisäänpäin kääntynyttä piittaamattomuutta Raamattu kyllä vieroksuu. Kuten esimerkiksi 2. Timoteuksen kirjeen luvussa 3 saatetaan mainita, että sinun on tiedettävä, että viimeisenä päivänä koettavat vaikeat ajat. Silloin ihmiset rakastavat vain itseään, rahaa, he ovat rehenteleviä, pöyhkeitä, herjaavat, ovat vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, jumalattomia, rakkaudettomia ja niin edelleen. Kuten jo aiemmin kuulimme, Paavalihan kertoo siis, että tällaiset on lihan, itsekään luonnon haluja. Rakkaus itsessään on hyvä, Jumalahan on rakkaus. Mutta saatamme kysyä, kuinka on mahdollista, että voisin rakastaa lähimmäistäni niin kuin itseäni? Entä jos en rakasta edes itseäni? Nämähän on syvältä kumpuavia, aitoja kysymyksiä, aitoja murheita. Mutta Jumala on kuitenkin myös rakastanut ensin meitä. Rakastamalla toista saatamme myös oppia rakastamaan itseämme. Kuten Kristus hän ei katsonut itseensä, kun hän kuoli puolestamme, koska rakasti meitä, niin mekin voidaan pyrkiä samaistumaan Jeesukseen. Eihän meistä itsestämme sellaiseen löydy voimavaroja, mutta kaikki on mahdollista Herralle ja hänen armo riittää myöskin sinulle ja enemmänkin. Kaikki, minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heillä. Ja Raamatustahan me saamme lukea, kuinka Kristus on koskettanut ihmisiä, jotka on ehkä nähneet itsensä alhaisesti. Sokeat, köyhät, tautiset, muukalaiset, rammat, samarialaiset. Mutta nämä marginalisoidut ihmiset on juuri heitä, joita Jeesus kutsuu, joiden kautta hän tekee suuria ihmeitä. Ei tule siis ajatella, että jos olisit tyhmä, lihava, liian laiha, kömpelö tai vajavainen, sillä Herralla on mestarillisesti juuri sinulle käyttöä. Ja hän antaa sinulle tarvitsemasi ja työskentelee sinussa. Pietari oli pelkuri, Paavali vihainen lainopettaja, Daavid sortui himoon. He kaikki epäonnistui Jumalan edessä. Ja silti Jumala armahti ja käytti heitä juuri rakentaakseen valtakuntaansa. Pohdi psalmin luvun 34 lukua, eli pelastuneen kiitoslaulun sanoja. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Vertaus Laupiasta samarialaisestahan koskettaa meitä jokaista. Vertauksen papin ja leeviläisen vieraantuminen lähimmäisestään koskettaa lopulta meitä jokaista. Uhkanahan on aina vieraantuminen. Tämä vieraantuminen on sitten myös vieraantumista rakkaudesta. Mutta tämänkin jälkeen jokaisesta täytyy tulla myöskin samarialainen. Seurata Kristusta, tulla sellaiseksi kuin hänkin on. Silloin voimme ehkä rakastaakin oikein, kun tulemme
Jeesuksen kaltaisiksi, joka on ensin rakastanut meitä. Raamattuhan on täynnä heitä, jotka on tavanomaisia ihmisiä, joita Herra käyttää johonkin tärkeään ja uudistaa ihan erityisellä tavalla tahtonsa mukaan. Ja Herrallahan on myöskin sinulle paikka hänen mestarillisessa suunnitelmassaan. Mieti psalmin luvun 139 sanoja. Jakeista 13-18. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten, äitini kohdussa olet minut punonut. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Ihmeellisiä ovat sinun tekosi, minä tiedän sen. Minä olen saanut hahmoni näkymättömissä, muotoni kuin syvällä maan alla. Mutta sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Kuinka ylivertaisia ovatkaan sinun suunnitelmasi, Jumala, kuinka valtava onkaan niiden määrä. Jos yritän niitä laskea, niitä on enemmän kuin on hiekan jyviä. Minä lopetan, mutta tiedän, sinä olet kanssani. Ja jos mietitään vielä, tuossa ihan viime minuutilla mietin, mitä konkreettisiakin tapoja voisi oikeastaan olla, niin itsetuntemus ja itsearvostus. Raamattu ei kehota itsevihaan, vaan tasapainoiseen itseisarvostukseen. Kun ymmärrät arvosi Jumalan silmissä, sen voi myös jakaa muilla. Empatia ja ymmärrys. Olkaa toisianne kohtaan ystävällisiä ja myötätuntoisia. Antakaa toisillenne anteeksi. Älkää tehkö mitään itsekkyydestä tai turhaamaisuudesta, vaan nöyrästi pitäkää toisianne ylempinä. Ja ne on nämä pienet teot myöskin. Kuule, auta, kannusta. Ja kuten jo tullut, anteeksianto. Anna anteeksi, kuten haluaisit saada anteeksi. Rehellisyys ja totuus. Rakkaus ei tarkoita valheita, vaan rakentavaa totuutta. Ja vielä kärsivällisyys ja hyvän tahtoisuus. Rakkaus on kärsivällinen ja rakkaus on hyvää. Mutta haasteet on aina. Ihmisluonto on sellainen kuin on. Mutta Jumala tuntee sinut ja hän tuntee sinut parhaiten. Älä siis huolehdi, sillä Kristus rakastaa sinua ja meitä niin paljon. Ja se on varma.